Tänään taas tietysti niinku perusruoka valmistetaan. Mites sulla? Sulla on purkki. Mitäs luulisit? Ja mulla on pussi, eli sulla on niinku valmisteltu. No, on tääkin valmisteltu. Niin on. Jopa melkein sama pisteeseen kuin toi. Ainoa vaan puuttuu vesi. Joo, mulla on edelleen tämmönen kuiva ruokapussi kotona, laitoin vedet valmiiksi. Se hyvin tänne marinoituu täällä sitten muutaman tunnin. Tosiaan mä tuossa hiihtäessä mainitsinkin sulle jo, että eilen oli tuossa Pakkaksen kartanolla. Mä en nyt oikeastaan muista mikä se tapahtuma on, mutta pahoittelut siitä. Mutta siellä oli kuitenkin erilaisia tyyppejä ja siellä johonkin eräilyyn liittyvää telttoja oli. Siellä oli niinku tapahtuman teemana oli nukkuu yö siinä Pakkaksen kartanon pihalla ja mä tapasin siellä myöskin tosiaan juovin kehittäjän ja omistajan Anssin. En tunne varsinaisesti Anssia ollenkaan, mutta kävin nyt höpöttämässä, koska itelle tää juuvi on ollut semmonen niinku ollut hyvä hankinta. Ja mä sanoin, että mulla oli joku 450 mun sarjanumero eilen mutta mä olikin väärässä, eli tää on 356 keitin maailmassa, niin kuin mitä on varmaan myyty. Niin ja tää on ollut sulla nyt sitten muutaman vuoden. No mä sanoisin, että tää on ollut niinku sen 5-10 vuotta, että mä en ihan tarkkaan osaa sanoa. Ja täytyisi kaivaa jostain tietoa, mutta tästähän nyt niinku verkkosivuiltahan löytyy sit niinku tietoa varmaan siitä, mitä kehitysasteita tää on pitänyt sisällään, mutta ideahan on siis silleen, että perusmallissa tulee tää niin sanottu runko-osa ja jalat, puhallin on erilainen kuin nykyisin. Siinä on pikkasta niinku design muutosta. Tähän toimii 2 sorviparistolla. Joku voisi kysyä, että toimiiko USB niinku powerbankilla, mutta se riippuu vähän powerbankista, että miten se pystyy virtaa syöttämään, koska tämä moottori, mikä tässä itsessään on, tämä sähkömoottori, millä puhalletaan tonne ilmaa lisää tonne tulipesään, että se on niin pieni virtainen, vähän virtainen, että powerbankit ei välttämättä niinku hetken päästä ne lähtee pyörimään ja sitten sammuu, koska käyttöteho on liian pieni. Niin se tarvitsisi jotain niinku rinnakkaiskuormaa, eli pitäisi tuhlaa energiaa, jotta tämä saisi pyörimään. No patterissa ei ole sitä ongelmaa, koska se syöttää kuinka pientä tahansa kuormaa. Täällä on ohjaajayksikkö, pieni piirilevy sisällä ja sitten painonappi, millä valitaan niks-naks 3 eri puhallinvaihtoehtoa, joista 2 on niinku käytössä koko ajan 1 ja 2 ja sitten on boosti. Ja mun mielestä jos mä en väärin muista, niin boosti ei pyöri koko aikaa. Ja itse asiassa Anssille semmonen juttu, että tässä mun puhaltimessa onkin nämä lämpökatkot, mistä eilen puhuttiin. Eli tässä on niinku, täällä on semmonen vanha peru, että kun tässä on jalat tässä laitteessa, jotka on älykkäämmät mun mielestä rakenteelta, no niin kuin mekaniikasta kun ymmärtää jotain, niin se on ihan järkevä. Siinä on metalliputki, rosteriputki, missä on sitten prässätty tommonen kierreosa. Ja mä en tiedä, että onko toi niinku valmis kappale kans toi kierreosa vai onko se jouduttu koneistamaan, mutta sitten täällä on niinku kierreniitit on painettu tänne itse runkoon kiinni ja nämä menee ihan kiertämällä tänne. No summa summarum. Vanhemmassa mallissa niin ne jalat oli integroitu tähän puhaltimeen ja puhaltimen runkoon oli myös ne metalliosat kiinni. Ja sen jälkeen on tullut tää muutos, mikä on mun mielestä niin kun
on niinku parempaan suuntaan. Se on muutettu kauan sitten jo, mutta siinä on myös tämmöisiä lämpöjohtumiseen liittyviä teknisiä asioita, minkä kanssa on varmasti painittu jonkun verran, mutta niistä ei sen enempää, koska ne on mun mielestä semmoista tietoa, mitä ei nyt tarvitse niinku yleisesti jakaa muutenkaan. Että designihan on mahtava. Ja me tuossa äsken hiihdeltiin itse asiassa semmoisen paikan läpi, missä me oltiin, onko se viime syystalvena vai kevättalvena, me kyyhdettiin kuusen juuressa ja tuli vähän niinku nuoskalunta kautta vettä. Oli satanut niinku viikkoja putkeen. Kaikki paikat oli ihan niinku märkää. Ja silloin, vaikka nyt on muutaman tulitikun raapinut ja tehnyt tulia, niin on kyllä niinku tosi vaikea saada luonnon matskusta palamaan niin kuin oksista, vaikka ei se ole maassakaan, että vaikka kuusen alaoksaa käyttää, niin sekin oli niin märkää, että ei oikein tiennyt, että mistä saisi niinku sytykkeitä. Me saatiin se palamaan, mutta se meni kyllä varmaan puolaskia tikkuja ja se niinku nauratti kyllä. Tavallaan ei mitään ongelmaa, niin sää oli ihan ok, sinänsä ei tuullut, ei ollut fataalia tilannetta, mutta tulta ei saatu vaan niinku aikaiseksi. Siinä oli varmaan viitsilläisyyskin, että sitä ei jaksanut vuolla niin paljon kuin olisi pitänyt vuolla, mutta oli siinä erilaisia haasteita. Joka on siis ihan peruslähtökohta se, että kun lähdetään päiväretkille, niin kannattaa niin pakkaa reppuun vähän se tuommoista kuivaa puuta, kuivaa lastua. Ja sitten nautiskella nopeammasta sytytysajasta. Mut joo, tää on siis niinku, tää teho on ihan huippuluokkaa, että tässä nyt kun on ruvennut oikeastaan jättänyt kaasukeittimet kokonaan kotiin ja teevesi tai muu ruoka, niin tulee tässä päällä niin ihan niin kuin vauhdikkaasti. Plus että tulee niin kuin tuli. Plus me ei tehdä nuotio kansallispuiston alueella. Ja tää muuten säästää puuta. Tai tää niin kuin ohjaa siihen, että paljonko puuta käytetään. Siitäkin oli eilen juttu, että tavallaan miten se näkee arvokkaana sen, että tää toimisi niinku retkikeittimenä ihan hyvin ja myös niinku tulisijana, nuotiona. Koska silloin se ei karkaa se nuotion koko mihinkään kovin suureksi, koska tää määrittelee sen, minkä kokoinen se on. No eilen mä innostuin sitten itse asiassa hankin siihen tuulen suojaa. Nythän me ollaan Poterossa. Meillä on tässä 0,5 metriä lunta ja me ei saa olla tuulensuojasta tää keiti, mutta kokeillaan silti sitä tuulensuojaa. Ja se oli kai se niinku perusversio, mikä on toi. Tuleekaan siinä yksi verkko tai onko se vaan näin. Se täytyy olla yksi verkko, mutta mä silloin heti alkuun ajattelin, että 2 verkkoa. Ja tämähän oli vaan niinku koska tämmönen löytyy myös ystävältäni Samilta, tämmönen samanlainen keiti. Ja enhän mä juuvista tiennyt sitä ennen yhtään mitään. Mut silloin oli kans 2 verkkoa siinä juuvikeittiössä, niin päätin ottaa myös itsekin, koska tähän menee pidemmät halot tähän palotilaan, plus että siinä voi keittää sit päällä. Niin ne on sitten ihan laserilla leikattua rosteripeltiä muotoa käännettyä ja menee vaan kynsillä paikoille ja siinä seisoo. Katsotaan nyt toi uusin, laitetaan se kiinni toi virtapankki, koska viimeksi mä heittelin tätä lumihankea. Toi USB-porttihan on silleen niinku aavistuksen arkas, jos siihen menee lunta paljon, niin sitä pitää vähän kuivailla. Niin heitetään tuohon pussukkaan. Pussukka voi heittää tonne. Mut sit täällä on tää uusin
uusin vermi, mikä liittyy tähän, niin tuulisuoja. Kun tämähän on alkujaan niinku kotalämmitin. Tämähän on tarkoituskin säteillä ympäri. Eli keskellä kotaa, sitten on savuaukko ylhäällä ja niin poispäin, lämmittää ihan mukavasti. Mutta sitten avonaisella paikalla, missä tätä käytetään niin kuin nuotion korvikkeena, niin pannaankin tuulisuojaa ympärille. Saadaan ensinnäkin heijastumaan itse asiassa jaloille paremmin. Ja ollaan tuulet suojassa, jolloin lämmittää kattilaa paljon paremmin. Mä luulen, kun paketissa tulee 2 tämmöistä palaa. Niin tää on ajateltu niin, että tää tulee noiden kolmijalkojen alle. Toimii myös tommosena niinku alustana. Jos olisi pelkän lumen päällä. Tossa noin, niin keitin ei uppoa sinne lumeen. Ja myös palosuojana tietysti. Niin se näköjään liitetään tämmöisillä molemmissa päissään tämmöiset pinnit. Saa tuohon saranan laitettua vaan kiinni. No millä tää tulee sitten kiinni, sitä mä en oo vielä kertaakaan kattonut, mutta täällä tulee mukana laserilla leikattua ja sitten käännettyä peltiä. Tuossa on pieni kynsi tossa, mihin väliin se menee se pelti varmastikin. Tulisiko se näin? Joo. Ja nyt sitten ton laittaa vielä syrjää vähäksi aikaa. Tästähän mä tietysti tyypillisellä tapaa annoin heti palautteen näistä osista, että nyt me ollaan niinku lumessa ja mulla on 4 irtonaista kappaletta. Tää kun päätyy tuohon lumihankeen, niin mitäs luulet, että löytyykö sieltä enää? Ei välttämättä. Niin ainakin, että nämä voisi olla jollain tavalla toisissaan kiinni niin kuin tässä pakkausvaiheessa. Sitten ne roikkuisi tai tekisi jotain. Mutta mä en sano minkään näköisiä käyttöohjeita, enkä lukenut mitään käyttöohjeita, mutta tietysti näin, että missä nämä oli siinä. Niin mä luulen, että jos... Tulisiko se tohon? Tohon muotoon. Nyt tässä on semmonen juttu, että näitä salmekkikuvioita tai suomukuvioitahan ei olekaan kaikkialla, koska täällä on Juvin merkki. Niin nyt täytyy olla tarkkana siinä, että klapien sisäheittoa laitetaankin tuolta Juvin merkin puolelta. Ai. Tästä tuli muuten tämmönen aspekti, että tuosta alemmasta voi syöttää puita sitten. Niin nyt tää vaatiikin sen, että nää asemoi. Tässähän oppii tän varmaan kerrasta sitten, että mikä näiden välys on täällä. Paketissa on 4. Niin olisiko tässä joku symmetria? On tavallaan ihan loogista, että eihän sitä tohon kannata sitä tuulisuojaa laittakaan, mistä näitä klapeja laitetaan. Ei, joo. Mutta tosiaan niin jos tästä katsoo, niin 2 väliin on siinä semmoinen symmetria. Ja katsotaan miten tää sitten sovittuu siihen. Montas tässä on? 6 palaa. Nyt tarvitsee käsiä enemmän. Mitäs tohon? Tää on muuten aika raikas keli tää alumiini Niin täällä on nyt joku 10 astetta pakkasta. Joo. Aurinkokin meni sopivasti
pilven taakse. Katsotaan miten tää jako. Tällähän nyt ei ole sinänsä merkitystä muuta kuin että noin voi laittaa toi tohon. Se on tietysti kun tuolla on 4 palikkaa, niin tää ei nyt ihan oo 6 jaettuna, mutta kyllä tästä löytyy joku semmonen. Koska sitä kun tätä niin kun oikeesti tuulessa tarvitsee, niin on se hyvä olla kertaalleen koeponnistettua. Mä taidan merkkaa kyllä tuonne pelteihin, että mikä se kohta on. Niin se voisi olla tommoinen. Kyllähän se istuu siihen ihan hyvin. Joo. Jos katsoo ylhäältä. Toi on ihan hyvä. No se ihan. Ja nyt kun se saadaan jotenkin syttymään vielä tossa kaiken keskellä, niin tostahan me saadaan nyt lisää. Pitäisikö laittaa liekit sisään? Laitetaan liekit sisään, kuvaillaan sitten myöhemmin mitä tapahtuu. Ai että se on helppoa kuivalla puulla. Laitetaan toi puhalin vielä päälle. Vaikka tossa kyllä puhaltaa aika paljon, niin katsotaanko mitään vaikutusta. Sillähän on niin kuin merkittävä vaikutus, se rupee tietysti myös puutakin palaa sitten, se palaa puhtaammin, niin hyvin tulee keitto. Tässähän nyt tää kohta on semmonen niinku, että hyvin kiehuu ja puuta ei oo niinku nimeksikään tuolla alla. Siinä on kyllä ihan huikea lämpö tossa päällä. Niin sitten tulee se säädettävyys siihen, että itse asiassa sehän sanoo niin, että että olisiko se nyt 1? Se puhalluksella on ihan suuri merkitys siihen, että paljonko tähän tulee lämpöä. Mutta johtuuko se tästä puusta vai mistä se tai tuosta tuulisuojasta? Kun nyt tää tuntuu, että tää niinku heittelee tällaista nokeatua. Tää on tommoista. Joo, tässähän käy nyt silleen, että nyt ohjaantuu noin virtaukset tästä ihan suoraan sivusta. Niin se pikkasen pyörittää tuhkanpalasta tuosta mukana, että sitähän nyt sitten tuossa ruuassa on hieman, mutta se oli merkittävä ero. Tuohon kattilan päälle, tai kannen päälle. No, tämähän vähän niinku nokeentuu enemmän kuin normaalisti ja sitten tähän lentää pistettä tuohon päälle, niin siitä vaan päättelin, että se vähän kierrättää tuohon pintaan. Ja kyllä se tavallaan myöskin on ihan pääteltävissäkin, että noin tapahtuu. Nyt kun tätä katsoo tässä.
Mitäs paljon meillä oli lämpöä viimeksi, kun me oltiin keittelemässä näitä? Oliko saman luokkaa? Jos se on 10 astetta pakkasta. Ei niin milloin? Viime vuonna? Ei kun nyt kun oltiin tossa taanoin. Ei mun mielestä. Ei ollut. Onko se lähellä 0? Lähellä 0. Joo. Niin se mikä ero nyt on ainakin ihan selkeästi. En ole lisännyt yhtään puita tonne alusta lähtien ja kiehuu paljon kovempaa toi neste tossa koko ajan mukana. Ja tää on niinku hyvä asia itse tähän niinku ruoan valmistukseen, että tosiaan tulipesä rupeaa olemaan kohta ihan käytetty. Se mikä pitää tietysti huolehtia siitä, että se ei pääse liekki sammumaan, mutta tommosellakin määrällä niin toi kiehuu. Ja ei tapahtunut siis viimeksi. Niin. Ja tässähän on nyt käynyt sit silleen, että sä oot juonut jo teen. Ja syönyt ruuan. Ja mulla nyt valmistuu tee. Ja ruokaa. Niin, kyllähän toi vähän onkin tommonen yhden hengen keidin sulla. Tai toi kattilakoko. No kattilakokohan on tommosen yhden hengen. Et sehän on litrainen kattila. Et heti ihan eri peli, jos tuohon laittaisi. No 1,5 litrainen olisi varmaan ihan hyvä kattilakoko. Et vähän laakeampihan se saisi olla, koska tämähän on vähän. Tää kyllä nyt sopii tähän ihan ok, mutta paremmin tässä pysyisi semmonen vähän laakeampi kattila. 1,5 litrainen. Tässähän on muuten semmonen juttu tässä Juuvissa, että siinä on yksi designin lähtökohta on myös se, että toi menee. Tätäkään en taas tiedä, että minkä kokoinen kattila se on, mutta se on suunniteltu niin, että se mahtuu kattilan sisäpuolelle. Jolloin sä saat pakattua kamoja niinku tiukemmaksi. Täytyy katsoa, että mikä se kattilakoko tohon on. Nyt kun saatiin ruoka valmiiksi, siirryttiin tähän nuotiovaiheeseen. Saadaan vähän lämpöäkin. No herkku. Loppukaneetti tälle päivälle. Tai on meillä vielä hiihdettävä tässä hetki vielä, mutta Yleensä me lopetetaan aina nämä kuvailut tässä vaiheessa, kun ollaan syöty. Joo, johtuen siitä, että on umpi jäässä ja nokkaan kohti kotia. Niin. Mut jos tähän Juuviin nyt heittäisi jonkun loppusanat vielä, niin tästä tuli aika hyvin esiteltyä tää, mitä tässä on. Ja sit mitä sä oot nyt mieltä tästä tuulisuojasta? No tuulisuoja. Eka kerta käytössä. No joo, mehän oltiin tässä niinku tuulen suojassa, mutta kyllähän tässäkin niinku pyörii tuuli. Nyt mä vielä avasin sitä vähän sen, niinku, koska siitä nyt tosiaan syntyi meille tää nuotio. Ehkä lämmittää enemmän kuin se on auki tosta. Mutta tosta näkee hyvin tosta takalta, että itse asiassa lämpö ei karkaa tonne taakse, vaan pellistä heijastuu tänne näin. Normaalisti tämä pistää potero ihan sulaksi, mutta semmonenhan tässä niinku loppukaneettina voisi tehdä, että voisi ottaa semmosen niinku tavoitteen, että saiskohan se Anssi istumaan meidän kanssa niinku retkinuotiolla. Ja se, että missä se tapahtuisi. Olisiko se niinku täällä meidän lähimetsissä vai jossain muualla. Vois höpötellä vähän lisää niinku tosta Juuvin käytöstä ja ehkä myös sen tulevaisuudesta. En tiedä. Mitä mieltä muut on? Mitä mieltä katsojat on? Niin, kiinnostaako? Pistä peukkuun tai jotain kommenttia tai vastaavaa, että kiinnostaako tämmönen ylipäätänsäkään, että esitellään tällaisia laitteita. Normaalistihan tää tulee olemaan siis välillä on mukana, välillä ei ole mukana, välillä ei kuvata ollenkaan mitään. Mut kyllähän tää nyt niinku on reissu kuin reissu nyt, mitä on hiihdetty
hiihdetty tässä, niin kyllä tää mulla niinku repus on yleensä mukana ollut. Ja kyllä tää on niinku tuottanut sen lämmön meille ja sen taukopaikan. Eli kyllä tää sinänsä niinku, ei tää nyt turhaa hehkuta tässä. Selvä. Se oli tämä video tässä. Seuraavaan videoon taas sitten seuraavia aiheita.